ja yksi uros lavalla. Joku heistä voi voittaa tämän kilpailun vastaamatta kertaakaan tietämättä yhtään mitään. Miten se on mahdollista? Se on mahdollista siten, että onnenpallo muuttaa nyt nimeään, se muuttuu epäonnenpalloksi. Toivokaa, että teidän pallonne ei nouse, että seisotte siellä vaan niin kauan, että kaikki muut kilpailijat putoavat pelistä pois. Mutta jos teidän pallonne nousee, te joudutte tuolle taistelutantereelle ratkaisemaan tehtävää. Te voitte selvitä vielä sielläkin vastaamatta, sillä aina voi käydä niin, että se kaveri vastaa väärin, mikä merkitsee sitä, että te jatkatte ja kaveri putoaa. Mutta nyt on tullut se hetki, jolloin sitten arvotaan tämän onnenpalloshown 2 ensimmäistä pelaajaa. Ja nyt eli meillä on täällä pussissa 8 palloa, joissa jokaisessa on teidän numerona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja Esa nostaa ensimmäisen, ja jos se on teidän numeronne, saavutte tänne taistelutantereelle. Magic Hand! Ensimmäinen pelaaja on pelaaja numero 4. Tervetuloa! Tätä mun uneni tiesi, ole ystävällinen. Pelaaja numero 4, nyt sulle valitaan vastustaja. Ja vastukseksi hänelle tulee pelaaja numero 5. No niin. Tervetuloa ainoa mies täällä estradilla, koska me emme Esan kanssa ole miehiä. Mutta nyt, kuunnelkaa, olemme poikia, ikuisia poikia. Kuunnelkaa tarkkaan, säännöt ovat hyvin yksinkertaiset. Meidän ensimmäinen tehtävämme on, kuka julkis. Tuttu suomalainen henkilö on tietoteknisesti väännetty vähän rullalle. Ja se sitä pikkuhiljaa alkaa musiikin siivittelemään aukeamaan. Kun luulette tietävänne, kenestä on kysymys, painatte nappia, kuva pysähtyy, ja jos sinä vastaat tehtävän oikein, sinä jatkat, sinä putoat. Mutta jos sinä vastaat väärin, sinä putoat ja sinä jatkat. Ymmärsittekö? Sitten kun laitatte tähän tuossa, niin mistä tätä setti oikein tulee? Oletteko valmiina? Hienoa. Eli katse tonne screenille. Tärkeintä, arvoisa yleisö, älkää sanoko tehtävän ratkaisua ääneen, vaan pidetään mölyt maassa. Kuka tunnettu suomalainen henkilö kätkeytyy meidän tehtävän ratkaisuksi? Painakaa nappia välittömästi, kun luulette tietävän. Voitte katsoa tuolta isosta screeniltä tai tuolta ylhäältä. Älä syö kysyä. Kuka tuttu suomalainen henkilö, kuuluisa suomalainen henkilö on kysymyksessä? Painakaa nappia, kädet kädet laita napeille. Kuka hän on? Kuka hän on? Täällä painettiin. Kukas mahtaisi olla kyseessä? Teemu Selänne. Tiedätkö mitä? Se on aivan oikein! Laitetaan raikkoat aplodit. Teemu Selänne, numero 4, sinä palaat omalle paikallesi ja sinun pallosi palataan